Joo. No niin, hyvät läsnäolijat. Tervetuloa kaikki tähän Espokin syyskuun 18. päivän kokoukseen vuonna 2023. Juuso esittelee illan esitelmöitsijän erikseen Markku Heiskasen ja sen lisäksi meillä on täällä, niin kuin kaikki ovat huomanneet, niin Ressun puolelta ennen kaikkea niin Ressu ry puheenjohtaja. Mikä se oli? Katariina Sorvinto. Hän otti minun yhteyttä ja ajattelin, että voitaisiin vähän katsella, mitä näitä yhteistyömahdollisuuksia on. Juusolla oli jo siitä ajatuksia ja mä sitten pakotin hänet tähän meidän kahden väliin ja Juusolla on ottanut jo ei ollut vaikea keskustelua. Ja täytyy katsoa, mitä sanoo vielä. Niin, ja tuolla on poikani Joonas, joka on syntyperäinen helsinkiläinen ja asunut vaan Katajanokalla, niin muutti Porvooseen. Ja hän on nyt isänsä tapaamassa välillä ja lupasi kuvaamaan, kun se vakituinen meidän kuvaaja on tällä hetkellä armeijassa. Ja nyt on Ressun sisällä niin kuin haku, että kuka tulisi sitten hänen tilanteen. Mutta ennen kuin Juuso esittelee illan esitelmäpiteen, mä toivon, tai ehdotan, että noustaan ylös, että tämä jäsenemme Aunu Salmi on edesmennyt. Me on yleensä pidetty tapana pitää sitä minuutin hiljainen hetki. Sen jälkeen Juuso jatkaa sitten Markun esittelyä. Joo. Nyt mä olen sillä lailla vaikean tehtävän eteen, että mä Markku Heiskaseen olen tutustunut ennen kuin suunnilleen vuosi sitten, tai keväällä, kun hän ilmaantui tänne meidän joukkoon ensimmäisen kerran. Mutta Ressuhan se on. Kyllä. Ja hän kertoo itse Ressu-vuosistakin, olen ymmärtänyt jonkun verran. Ja sitten hän on tehnyt pitkän uran ulkoministeriössä, jonka yksityiskohtia minä en tunne. Nyt siitäkin hän kertoo. Ja sitten hänellä on tämä kirja tekeillä. Ja kirja ei ole vielä valmis. Hän toivoo, että voisi olla se esitys silloin, kun kirja on valmis, niin hän voisi tuoda se tänne. Me saataisiin kirja saman tien. Ei. Nyt käy sillä lailla, että ne, jotka siitä on sitten kiinnostuneet, että voi panna nimen listaan, niin on aina ennakkotilaus tehty. Joo. Ja kirja tulee loppuvuodesta. Joo, vuoden kuukauden sisällä. Joo, siis. Että tänne enempää mä oikeastaan tästä arvotuksellisesta henkilöstä tiedän, että ole hyvä Markku Heiskanen. Joo, kiitos. Salitaan varmaan, että pidän esityksen istualla, mutta kuitenkin aluksi nyt kiitoksia teille puheenjohtajalle ja kiitoksia teille Ressu. Tämä on suuri kunnia. Ja tämähän on arvokas ympäristö ja arvokas porukka. En Eskolkissa ole kovin paljon ollut mukana, monta syytä. Yksi on se, että olen urani ja työni juurissa hyvin paljon ulkomailla, mutta mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä enemmän nämä vanhat asiat kiinnostavat. Jos mä saan jatkaa istuen, niin Ressu-kontaktit ovat kuitenkin niin kuin säilyneet aika tiiviinä. Mä pääsin ylioppilaaksi vuonna 1960. Ja meitä on siitä, meidän yliopistoluokasta, joka oli silloinen C-luokka, meitä on noin puolet jäljellä, eli noin 14 henkeä, joissa meillä on kymmenkunta, jotka kokoontuvat säännöllisesti parin kuukauden välein eri puolille Helsinkiä lounasravintolassa. Ja ne ovat hyvin tämmöisiä kivoja kokouksia. Tuoppa ne tänne. Niin. Itse asiassa Risto Siirilä, joka on ulkopuolella, hänen piti tulla, mutta hän on mökillä Porkkalassa ja hän oli unohtanut. Mutta on sitten, mä en tiedä kuinka moni heistä on Eslokineissa, semmoinen kuin Erkki Aurejärvi. On joo. Ja sitten siellä on Jouko Karjalainen, hän ehkä ei ole. Ja siellä on Seppo Lyyränen, hän taitaa olla. Ei. Joo, Seppo Lyyränen on ehkä Ressu-terveyden jäsen. Ja
nyt tässä oli tämmöinen kirjan kanne, se kuva häipä. Mä olen aika huono tekniikossa, että ehkä se jossain vaiheessa saadaan tuohon screenille. Tai sitten kun tökkäämään jotain. Mä voin eesää se, jos... Joo, hae se sieltä jonkun Joo. sopimista. Hän on loppututkimus jostain. Joo, kyllä. No niin. Kato. Joo. Tulkoon valkeus paitsi. Ei vaan tuonne suuskriin. Joo, ehkä ennen kuin palaan tähän ressuun, niin kun tämä on kuitenkin tämän kokouksen aihe, niin tässä on tunnetun graafikon Timo Nummisen, joka on muun muassa joka on hyvin paljon tehnyt erilaisia tunnettuja kirjoja, hänen suunnittelemat kannet. Ja tähän parien kuvaan keskittyy aika paljon koko kirjan ydin. Yksi on ensinnäkin se, että tämä nimi, rividiplomaatin muistelmat, niin siinä on kaksi syytä. Toinen on se, että meillähän oli kaksi kirjallisesti aktiivista ulkoministeriä, Erkki Tuomioja ja Alexander Stubb, ja molemmat rohkaisivat rivivirkamiehiä kirjoittamaan muistelmia. Muistelmiahan on yleensä kirjoitelleet vain suurlähettiläät ja johtavissa asemissa olleet joko itse tai sitten niin kuin joku Iloniemen kohdalla Hannu Himanen, suurlähettiläs Hannu Himanen kirjoitetaan Kustasuksen sivuisen oman. Tämä rividiplomaatti, niin sen oikeastaan yksi sisältö on se, että mä olin kyllä, uskallan sanoa, aika keskeisissä paikoissa, mutta tavallaan niin kuin kulisseissa, että en kovinkaan paljon ollut esillä. Mutta sitten tämmöinen humoristinen puoli tässä rividiplomaatissa on se, että olin Tokiossa 1970-luvulla. Ja silloin Ilta-Sanomissa oli iso lööppi. Rividiplomaatti saa 60 000 markkaa kuussa käteen Tokiossa. Ja minua ei siinä mainittu, mutta kaikki tiesi, että olen minä ja naapurit käveli vierenä pihalla. Mutta sitten mä vaan huomautin, että by the way, että siis maksettiin jeneissä se palkka aika markkaa. Se 60 000 markkaa jeneissä oli vähän vähemmän, mutta se oli hyvä palkka joka tapauksessa. No joo, sitten tämä alan otsikko visio, missio, passio voi vaikuttaa hieman mahtipontiselta, mutta kun lukee kirjaa, niin se liittyy nimenomaan sitten tähän kansikuvaan, missä siis mä olen tuossa oikealla puolella ja vasemmalla puolella varmaan kaikkein tunteva Risto Hyvärinen, joka kuoli tässä joitakin vuosia sitten. Ja Risto Hyvärinen oli yksi Suomen ulkopolitiikan vahvoja miehiä, erityisesti 70-luvun alussa, jolloin Neuvostoliitto painoi päälle ja hän oli se, joka sanoi get. Ja häntä kutsuttiin myöskin sitten Neuvostoliitossa kutsui nimelle Musta Ilves. Mä olen hyvin paljon ollut tekemisissä Risto Hyvärisen kanssa vuosien varrella ja mä kerron siitä tästä yhteistyöstä paljon. Ja nyt Risto Hyvärisen kohdalla on tilanne se, että hän on todella yksi johtavia diplomaatteja nimenomaan 1970-luvun, 1960-luvun lopulta, mutta hän on kirjoittanut yhden muistelmakirjan ja toinen osa, joka kylläkin oli valmis, sitä ei koskaan julkaistu. Nyt tämä tavallaan niin kuin peittää sitä aukkoa. Ja tämä visio liittyy myöskin sitten Hyväriseen ja minunkin, että me ollaan oltu erilaisissa kansainvälisissä projekteissa mukana. Ja niissä niin kun yleensä lähdetään siitä, että on joku visio, että me lähdetään niin kuin toteuttamaan jotain asiaa. Sitten missio tarkoittaa se on niin kuin tavoite, sitten missio, miten se tavoitetaan, ja passio on intohimo. Ja tämä passio on yksi sellainen asia, kun puhutaan virkamiehistä. Ulkoministeriön, miksi muistakin, niin usein luullaan, että ne on tämmöisiä tylsiä tyyppejä, jotka vaan istuvat pöydän edessä ja käsittelee kuivia papereita, mutta kyllä niin kun esimerkiksi tämä ETYK-prosessi, jossa mä olin paljon mukana, niin se vaatii intohimoa ja se vaatii niin kuin passiota ja peräänantamattomuutta. No joo, sitten tässä tämä vasemmanpuoleinen kuva,
Se on mun perhearkistosta otettu muutama vuosi sitten Rautatien torilla. Ja siinä, jos se on aika pieni toi teksti, mutta mä voin siitä lukea sen tästä ääneen. Siitä todetaan, kirjan kirjoittaja Markku Heiskanen työskenteli diplomaattisena virkamiehenä Suomen ulkoministeriössä vuosina 1971-2006. Tässä kirjassa hän kuvaa vauhdikkaasti, huumorintajuisesti ja myös dramaattisesti runsain kuva- ja dokumenttiaineistoin ulkoasiainhallinnon tapahtumia aitiopaikalta YA-kaudesta EU:n puheenjohtajuuteen. Vuoden 2006 jälkeen kirjoittaja on toiminut aktiivisesti asiantuntijana Koillis-Aasian ydinaseelta vyöhykettä tutkivan kansainvälisen projektin jäsenenä. Projekti oli virallinen Nobelin rauhanpalkintoehdokas vuonna 2005, jolloin sen toiminta keskittyi Pohjois-Korean ydinaseongelman ratkaisuun. Sitten viimeinen kappale, siinä todetaan, että vuonna 1942 syntynyt kirjoittaja kuvaa myös koskettavasti, millaista oli kasvaa sodan jalkoihin syntyneessä ikäpolvessa ja miten varhaisin lapsuusmuisto on Helsingin huhtikuun 1944 suurpommituksesta. Ja tässä on nyt oikeastaan niin kuin tuo kanssia ja tämä takakanssi, siinä on niin kuin nyt aika hyvin kiteytetty koko kirjan sisältö. Siinä käsikirjoituksessa, joka on varmaan sitten niin kuin lopullinenkin kirjan pituus, niin siinä on noin 400 sivua. Ja tässä lyhyessä tilaisuudessa tietysti en sitä kovin paljon ruveta käymään läpi, mutta mä poimisin joitakin pointteja tästä kirjasta siihen liittyen. Mutta sitä ennen puheenjohtaja pyysi, että kertoisin hieman, vaikka tämä Ressu-lukuhan on jaettu kutsun yhteydessä, ne on myöskin pyydetty, että puhuisin hieman. Menee se videolle, mutta ei ole nähnyt. Tietysti. Se menee videolle ja julkisuuteen. Niin, okei, hyvä. Niin, sen verran totean tästä Ressusta ja omasta taustastani, että kävin Ressua siis 1952-60 ja mä olin toisen polven Ressu. Mun isäni Kullervo kävi Ressua 1920-luvun vaihteessa ja osallistui Essukin kokouksiin kuolemansa saakka suurin piirtein. Hän kuoli vuonna 1975 ja muistan, että kokouksessa siihen aikaan joku ehkä teistä oli mukana, silloin en tiedä, ei varmaan, niin ei vielä silloin, niin kokous pidettiin Hotelli Helsingissä. Joo. No sitten siirtyisin sitten siihen, että miten tämä mun diplomaattiura oikein lähti liikkeelle. Jos mä hieman meidän työstä puhun, niin kun mä pääsin ylioppilaaksi vuonna 1960, mä olin juuri täyttänyt 18 vuotta, menin ylioppilaiden ammattivalinnan ohjaukseen ja istun siellä sitten puoli tuntia, ja kun tämä istunto oli päättynyt, niin ammattivalinnan ohjaaja sanoi, että lukekaa valtiotieteitä, menkää ulkoministeriöön. Kyllä, luen valtiotieteitä, mennään ulkoministeriöön. Mä olen nyt tässä kirjassa ja tässä tilaisuudessa mä hieman menen taaksepäin, että tässä oli tavallaan kohtalo, meni pikkuhiljaa eteenpäin. Mä asuin Kaivopuistossa Uunisaaren kupeessa 1946-54 ja sehän kutsuttiin diplomaattikaupungin osaksi. Ja siinä me nähtiin näitä diplomaattiautoja ja tuli jonkinlainen tatsi tähän diplomaattiaan. No sitten seuraava vaihe oli mä olin armeijassa. Niin, sitten ennen kuin mä menin armeijaan, mä olin kesällä 61 poliisilaitoksen passitoimistossa. Ja siellähän istui aikaisempina aikoina joitakin ulkoministeriön menneitä virkamiehiä, niin kuin Mikael Tikamäärä, joka on jo edes mennyt, Erkki Tiilikainen, hänkin meni rajan yli. Ja sitten siellä oli tämmöinen konsulitpuolinen Eera Artti ja jotakin muitakin. Mitä? Joo, kyllä Eero Arttikin. Ja silloin mulle siellä kerrottiin, että se oli mun kaukainen sukulainen Väinö Heiskanen, joka oli apulaispäällikkö tai jotain tällaista. Ja sanoi, että tuu tänne vaan, niin sit sä pääset ulkoministeriöön.
No, sitten eteenpäin niin sitten tulin armeijasta ja sitten 1963 mä totesin, mutta mä tarvitsin vähän jotain duunia. Menin ylioppilaiden työnvälitykseen ja mä sain lapun Israelin suurlähetystön Vironkadulla. Tarvittiin osapäiväinen kielentieteen. Ja mä menin sitten sinne ja oven avasi Juhani Vallasvuoro, joka oli mun vanha lapsuus- ja armeijakaveri. Hän oli siellä autonkuljettajana. No, suurlähettiläs, se jännitti vähän suurlähettiläs ja suurlähetystö. Se meni ihan hyvin tämä tapaaminen ja suurlähettiläs sanoi sitten tälle Juhanille, että autossa, että joo, että se Heiskanen on kyllä ihan hyvä tuntuinen kaveri, mutta hän on niin kovin nuori. Niin Juhani sanoi, että joo, hän on ihan hyvä kaveri, että kyllä se nuoruus niin häviää ajan. Sitten mä istuin siellä 5 vuotta. Ja siitä oli paljon hyötyä tulevaisuuteen, paitsi se työ, joka oli tehtävänä lukea päivän lehdet ja sitten meillä oli sellainen puolen tunnin sitsi suurlähettilään kanssa, mä kerron englannin kielellä, että mitä tapahtui ja käänsi sitten jotakin nimenomaan Israelia koskevia artikkeleita englanniksi. No tässä yksi tantuma vielä, joka edesauttoi tätä diplomaattihommaa, niin 50-luvulla meillä oli perheessä 4 vuoden ajan amerikkalaisia Fulbright-stipendiatteja. Ja mä olin silloin teini-ikäinen ja siihen aikaan niin yleensä ei puhuttu englantia, mutta meillä oli toinen kotikieli englanti ja siitä tuli vahva pohja sitten jatkoon. No, sitten mennään eteenpäin, niin tuli 1969 ja me istuin mainitun Risto Hyvällisen kansainvälisen politiikan lausuntoseminaarissa. Hän oli silloin kansallisen politiikan dosentti. Ja siinä seminaarissa istui jotakin muitakin tunnettuja henkilöitä, kuten Paavo Lipponen ja Pertti Torsti, tuleva pääministeri ja tuleva valtiosihteeri. Ja Hyvällinen piirsi suorakaiteen liitutaululle ja sanoi, että tulkaa ulkoministeriön, kaikista tulee suurlähettiläitä. No se nyt ei ihan pitänyt paikkansa. Siellä oli Tapio Saarela, joka oli mun veljen luokkatoveri. Hän sitten tuli UM:ään ja hänestäkin tuli suurlähettiläs aikanaan. Ja jälkeen tässä joku vuosi sitten. No, 60-luvun lopulla niin mä olin opiskelija YK-liiton ulkoasiainsihteeri ja silloin opiskelija YK-liitosta junaatiin kuuluisa vanha valtaus. Siihen aikaan niin todettiin, että ulkoministeriö on viimeisiä paikkoja, mihin voi mennä hommiin. Se on patavanhollinen laitos, niin kuin se olikin. No sitä oli havaittu myöskin sitten ulkoministeriössä ja siellä Keijo Korhonen oli aktiivinen ja ruvettiin niin kuin kehittämään tätä rekrytointisysteemiä. Sanottiin, että se piti aika pitkälti sananmukaisen paikkansa, että rekrytointi ulkoministeriö tapahtui niin, että mentiin Esplanadille ja jos siellä oli ripas nuori mies, siisti palttoo päällä ja jos oli vielä ruotsinkielinen juristi, niin se oli siellä. No, tässä oli aika paljon totta toinen puoli oli se, että Reis sanoi, niin tuli myöskin kaiken maailman porukkaa sinne siinä tuli tämmöinen tarve, kun sitten tuli näitä kansainvälinen toiminta kehittyi, niin tuli tarvetta saada niin kuin pätevää porukkaa. Ja sitten syntyi tämmöinen uusi rekrytointisysteemi, jota kutsuttiin kansainvälisen asian valmennuskurssi. Mä olin sitten uutistoimistossa UPissa 69-70 töissä ja 70 kesällä me nähtiin Saaran kanssa ilmoitus, että ulkoministeriö hakee tai järjestää tämmöisen kurssin, jolta voi myös pyrkiä ulkoministeriöön. Me todettiin, että okei, no pyritään sinne. Sinne haki 280 hakijaa ja sitten 30 erilaisen systeemin jälkeen valittiin ja näistä 18 sitten jäi ulkoministeriön, suuri osa jäi sitten eläkkeelle saakka ja erilaisiin johtaviinkin tehtäviin. Toi Pertti Tossi Laikka näkyvän, hän oli
valtiosihteeri tuossa sitten viimeisen aikoina. No jaa, sitten tämä ulkoministerikausi, jota me aika paljon tietysti sellaisen eri yhteyksissä ja laajasti dokumentoitunakin, niin se oli aika mielenkiintoista alusta saakka. Että aikaisemmin oli ollut tämmöinen hyvin hierarkinen homma, että kun oltiin avustajia nuoria virkamiehiä, niin sitten oltiin nuoria virkamiehiä ja oltiin niin kuin listissä. Mutta 1972 alkoi tämä niin sanottu etyk-prosessi ja silloin Dipoleen, missä nämä käytiin avustavat konsultaatiot, niin tarvittiin nuorta porukkaa. Ja tietysti siinä palkattiin näitä ulkoministeriön nuoria virkamiehiä, mutta sitten myöskin opiskelijapiirissä kielitaitoista väkeä. Ja se oli tämmöinen tavallaan niin kuin uudenlainen avaus. Olin siellä sitten sihteeristöyksikön hallintopäällikkö, missä mulla oli 70 alassa, siellä oli eri maalaisia sihteereitä, kielenkääntäjiä ja sihteereitä. Ja siellä niin kun tämä uusi opiskelijapolvi, niin ne olivat jo sitten kansallisesti harjantuneita, ne hallitsivat small talkin ja meillä oli paljon ihan sitten niin kuin tämmöistä privaattiohjelmaa ja me perustettiin sitten muun muassa tämmöinen vapaa-ajan klubi ja me tehtiin sitten semmoinen 10 hengen porukka, mentiin Luostolle 63 vappuna ja siellä, mulla valitettavasti ei ole tässä sitä kuvaa, mutta se tulee sitten kirjassa, niin siellä mut kruunattiin titelille King of Annex. Ja tämän homman, tähän muuten toi Hyvärinen liittyy hirveän hyvin, että toi Keijo Korhonen sanoi, että hänellä oli rautainen huumorintaju. Ja Keijo Korhonen sanoi, että se oli tämmöisen mennikäishuumoria. Ja jos mä hypään yhteen tapahtumaan, niin hän oli YK:n apulaispääsihteeri ja tuli käymään Suomessa. Niin sitten mairiasti käytävä kollega sanoi, että ai olet tullut käymään täällä. Niin, käymässä me täällä kaikki olemme. Joo, se oli, tämä Hyvärinen oli mulle todella suuri kokemus ja me matkustettiin paljon. Sitten kun me oltiin, niin kuin tässä mainittiin, tämä ydinaseetovyöhykeprojekti, niin matkustettiin sitten lentokoneella sinne sun tänne. Ja business-luokassa tietysti. Ja aina kun me lähdettiin lentokentältä, niin hän tilasi neiti tai lentoimäntä viski ja omenamelua. Viski ja omena. Joo, opin tämän Titolta. No joo, mä valitettavasti sen joutui vaan poimimaan eräitä episodeja tämän uran varrelta. Yksi tämmöinen huippujuttu oli tietenkin tämä etyk. Mä olin etyk-valtuuskunnan jäsen Ilonen johtamassa valtuuskunnassa Genevessä 1975 ja se oli hyvin monipuolinen ja hyvin vaativa tehtävä. Sen jälkeen alkoi sitten tämmöinen uusi aikakausi. Sain määräyksen Tokioon ja olin siellä Tokiossa sitten kaiken kaikkiaan 6 vuotta 3 eri otteeseen ja opiskelin myöskin japanin kieltä, niin pidin jopa esitelmiä japanin kielellä ja sitten Japanin kontaktit vieläkin ovat säilyneet. No joo, ja sitten ehkä tässä viimeiseksi vielä niin yksi keskeinen luku, joka ehkä tulee herättämään laajempaa keskustelua, niin on se, että jotkut ainakin muistavat 70-luvun puolivälissä oli tämmöinen Bonnin ja Pariisin suurlähetystöjen jupakka, jossa keskeisessä roolissa oli suurlähettiläs Ralph Enkel, joka oli siis Suomen historian tunnetuimpia ja arvostetuimpia suurlähettiläitä. Mutta kun hän oli ollut 17 vuotta poissa Suomesta, niin hän ei tajunnut, että maa oli vähän toinen kuin aikaisemmin. Hän kohteli henkilökuntaa niin kuin torppareita. Torppareita ehkä kohdeltiin paremmin. Ja siellä muun muassa, kun joku virkamies tai nainen meni hänen luokseen, niin ei saanut istua. Ja siellä parhaimmillaan
Ja pahimmillaan niin virkamies ja nainen niin seisoi 3 tuntia. Joskus kävi niin, että se oli joku virkamies sanoi 1,5 tunnin kuluttua, että anteeksi, olen pyrtymäisen. No sitten kyllä voitte istua. No sitten tämä tilanne, siitä käydään edelleenkin 40 vuotta myöhemmin taistella kiistelyä, että mitä siinä oikein tapahtuu, ja mä kerron siinä kirjassani aika paljon tästä. Ja on tämmöinen vanhan polven porukka, joka ei edelleenkään anteeksi, että nuori polvi nousi vastustamaan tätä henkilöä. Semmoinen Jukka Tarkka muun muassa on yksi semmoinen, joka sanoi, että demareiden pikkusotilaat kaatovat henkilön. Se oli ihan roskapu, että nyt tässä sattuu olemaan semmoinen Ressu. Mä en tiedä, onko sen Islokin jäsen kuin Jaakko Kallela? On joo. Jaakko Kallellahan on... Mutta on ollut meillä... Eikö se ole puhumassa mitään? Mä luulen, että kyllähän meidän kirjat menee aina. Joo. Vuoden Ressu. Jaakko Kallela oli 62, pari vuotta mua nuorempi. Joo. No joka tapauksessa niin tässä vielä lopuksi pari episodia Kallelasta. Siis me käytiin samaa koulua. Sitten hän oli valtiotieteellisessä assistenttina ja valtion kasvallisen politiikan assistenttina. No sitten 75, kun tämä oli kuumimmillaan tämä Pariisin homma, siinä oli vielä dramatiikkaa, mun isäni kuoli silloin ja olin hautajassa, niin mä kävin presidentin linnassa kertomassa, että näin tämä menee. Ja se varmaan ehkä myöskin vaikutti siihen Kekkonen, ei sitten ruvennut vastustamaan sitä, eikä siirrettiin Varsovaan. No joo, Kallelassa sitten vielä tähän lopuksi niin toinen havainto paljon myöhemmin. 1988 presidentti Koivisto teki ensimmäisen Suomen presidentin valtionveron Kiinaan. Ja Jaakko Kallellahan oli silloin ollut jo Kekkosta lähtien presidentin kansliapäällikkö. Sitten vähän nipistiin kyllä poskesta, kun miestuttiin sitten valmistelemassa tätä vierailua presidentin linnassa. Siinä istui kansliapäällikkö Kallela ja minä. Ulkona oli vartiosotilas pyssyn aseen kanssa vartiossa. Sitten me lähdettiin tähän valtuuskunta Pekingiin ja siellä oli erittäin mahtava vastaanotto. Siellä armeijat marssi ja tykeillä ammuttiin ja niin poispäin. Ja sitten mä olin tuon Juhani Kaskelan äsken yhteydessä. Kirjassa on yksi kuva, missä hän on, ja minäkin olen siinä Koivistojen kanssa, niin hän sanoi, että se oli niin kuin yksi hänen uransa upeimpia juttuja. Ja niinhän se olikin. Ja lopuksi vielä niin hän sanoi, että niin kun, kaikkein mielenpanuvin kohta oli se, kun he tapasivat Dengin, tämän Kiinan varsinaisen johtajan. Mä olin hieman hapan kuin moi sen tilaisuuteen mukaan. Mutta kaiken kaikkiaan niin tästä kirjasta vielä yksi semmoinen asia. Mä aloitin tätä kirjoittamaan jo aika kauan sitten. Ja mitä pidemmällä aikaa on kulunut, sitä enemmän tullut uusia aiheita. Yksi erittäin keskeinen aihe on nämä sotatraumat. Nyt vasta ruvetaan puhumaan näistä niin meidän ikäpuolen sotatraumasta. Mulla on luokkatovereita, jotka on sota-alkoja, mä en koskaan kuullut niistä. Ja sitten kaikkein minusta koskettavin on se, että nyt löytyy näitä siis 80-vuotiaat lapset hautaavat sankari-isiä, joiden jäännöstä on löydetty. Sitten siellä on Hornetit lentäjät kiväärillä ammutaan. Tämä on oikeastaan niin kuin viimeinen porukka, jossa nyt on ruvettu puhumaan. Sotaveteraanejahan ei enää kovin paljon ole. Ja näistä asioista pitää vielä puhua niin kauan kuin ollaan vielä elossa. Nyt ihan last but not least, niin että mä olen tästä kirjasta ollut vuosien varrella ollut yhteydessä aika moniin tahoihin. Niin on
Heikki Tuomio, joka on kannustanut näitä kirjallisia töitä. Ja mä oletan, että tähän löytyy kustantaja. Nythän mun kollegani Pasi Patokallio, tunnet kurssitoveri. Pasi Patokallion kirja on nyt juuri julkaistu, muistelmakirja on julkaistu ja Docendo on kustantajana. Mä lähtisin Docendolle, niin kuin tiedottaisi mun kirjasta, sanoin, miten se olisi kustannettu myöskin tämä. No joo, tää oli enemmän tätä suullista. Mulla oli paljon kuvia, mutta mä en oikein hallitse tätä tekniikkaa, niin toivottavasti tästä tuli jonkinlainen käsitys, missä mennään. Kiitos. Pieni kommentti. Joo, kysymyksiä ja kommentteja ilman muuta.